Rakkaudeton elämä, niin se on tylsä ja se on kuulkaa niin laihaa elämää, jos se on siitä sen eteen pitää tehdä töitä. Mutta hirveän tärkeää on sitten se kiveksen sivellys. Jos kysyisit, että missä te tutustuitte, niin minä sanoisin, että hiekkalaatikolla. Mähän olin hänet kyllä nähnyt ihan pienessä pitäen aina. Kerttu oli kaunis mun silmissäni. Hyvä tanssi ja kihara tukka ja puhetta tuli niin kuin nykyisin. Se oli niin kilttiä sillä ja tanssi hyvin. Se sai puhuttua mun ympäri. Se oli niin suuri rakkaus, että mun täytyi luokkakuva tai koulukuvakin laittaa pieniksi silpuiksi, että mä sain palasen pirieriä taskuun. Ei mulle ole muita naisia ollut. Ainoa tyttö, jota mä olen halannut. Jos tarvitsette sukupuolivalistusta, niin ottakaa yhtä.